on se aina mahtavaa, että aurinko paistaa ja näin, mutta tänään tällä kertaa tämä kuva näyttää kyllä aivan hirveältä. Mulla on semmoinen homma, että mulla oli tänään tarkoituksena kuvata kaksi videoa, mä oon yhden tehnyt ja toinen, se on niinku kuuluu tähän mun työpäivään tälle tää toinen video. Ja nyt sitten, aurinko paistaa siellä sellaiseen tahtiin, että noitten verhojen tai sälekkaihtimien kautta tulee tämmönen aivan kammottava, niinku ehkä jopa vähän kauhuelokuvamainen piirtymä mun kasvoille ja mun kroppaan. Mut se ei haittaa. Tää video on semmonen, että te voitte periaatteessa laittaa vaikka silmät kiinni. Tää tulee oleen hyvin tarinallinen video. Tässä mä pölytän Ryan Giggs-nimisestä ex-futispelaajasta. Tää tulee oleen puolittainen pelaajaesittelyvideo, mut sit ei kuitenkaan koko urasta puhuta, vaan puhutaan ehkä jopa jalkapallon kaikkien aikojen suurimmasta petoksesta. Eli aika tiukkaa settiä tänään luvassa. Nyt mennään heti suoraan itse aiheen pariin. Eli tänään meillä myös pieni muistio mukana, jotta ei tarvii kaikkea ihan täältä ulkomuistista kertoa. Kuka on Ryan Giggs? Mäpä kerron, koska kaikki ei välttämättä tiedä. Kaikki ei välttämättä ole vielä syntynyt ehkä silloin, kun Ryan Giggs lopetti futikseen. Eli Ryan Giggs on legendaarinen pelaaja, syntynyt 29. marraskuuta vuosimallia 1973 Cardiffin kaupungissa Walesissa. Ryan Giggs muutti 6-vuotiaana Englantiin, tarkemmin sanottuna Manchesterin kaupunkiin, ja pelasi sitten Manchester Cityn akatemiassa vuodet 1985-1987. Tämä on sinänsä todella mielenkiintoinen fakta, koska Ryan Giggshan on siis nimenomaan tämän, eli Red Devilsin fani, vanha pelaaja, tää ei ole Manun paita, mutta sama väri. Eli miten tässä sitten kävi? Ryan Giggs vaihtoi Manchester Cityn akatemiasta Manchester Unitedin akatemiaan vuonna 1987, vietti 3 vuotta tuolla Manun akatemiassa ja vuonna 1990 nousi Manchester Unitedin edustusjoukkueeseen. No nyt voidaan puhua jo aikamoisesta rakkaustarinasta Ryan Giggsin sekä Manchester Unitedin välillä, koska tämä rakkaustarina kesti yhteensä huimat 24 vuotta. Eli Ryan Giggs pelasi ammattilaisurallaan vain ja ainoastaan yhdessä seurassa, koska se Manchester City, se oli siis akatemia, niitä ei lasketa tähän, ammattilaisurassaan 24 vuotta Manussa vuosina 1990, kun lopulta vuonna 2014 oli aika laittaa Ryan Giggsinkin nappulat naulaan. Ja Ryan Giggs, mä muistan, se oli 2000, olisiko ollut joskus 10 vuonna, hän kertoi julkisesti, että hän haluaa lopettaa uransa Old Traffordilla, eli Manchester Unitedissa, ja eikä halua ikinä tavallaan mennä vanhana raihnaisena pelaajana minnekään alasarjatasoille, vaan haluaa pelata aina Valioliigassa. Sit kun taso ei enää riitä, sit se on aika lopettaa. Ja näin myös tapahtui. 24 huimaa vuotta. Mitä Ryan Giggs ehti 24 vuoden aikana voittamaan Manchester Unitedissa? Ihan äärettömän paljon nimittäin. No ensinnäkin hän teki 672 otteluun 114 maalia ja voitti 2 kertaa Mestariliigan ja käsittämättömät 13 kertaa Valioliigan. Ryan Giggs oli yksi aikakaudensa parhaimpia pelaajia ja varmasti moni nyt ajattelee, että okei, se on voittanut kirjaimellisesti aivan kaiken, mitä yhdessä seurassa voi voittaa. Se on antanut kaikkensa yhdessä seuralle. Se on lojaali pelaaja. Okei. Nyt me ollaan käyty pääpointit Ryan Giggsin jalkapallourasta. Vähän voittoja, tai siis paljon voittoja, ja ihan mukavasti maaleja ja hyvää peliä kaikin puolin. Lojaalius on ollut se tärkein asia. No miten se tommonen niinku siviilielämä? Varmaan moni muistaa, että mä tuossa alussa kerroin, että Ryan Giggsiin liittyy äärimmäisen suuri petos. No, puhutaan vähän Ryan Giggsin perheestä ja minkä takia hänen isänsä ei enää voi sietää omaa poikaansa. Puhutaan eka Ryan Giggsin omasta vaimosta ja lapsista, koska nyt homma menee hyvin mielenkiintoiseksi. Ja kaikkein, mä en tiedä mihin toi lausuli johtamassa. Eli Ryan Giggs tapasi
En ihan tarkkaan tiedä minä vuonna, mutta tällaisen tytön tai naisen nimeltä Stacy Cook, Kooke, siellä, Kooke. No en mä tiedä, onko sillä mitään merkitystä. Ja pitkäaikaiset kumppanit tai pitkäaikainen pariskunta meni sitten naimisiin onnellisesti 7. syyskuuta vuonna 2007. Pitkäaikainen suhde oli jo tohon mennessä kestänyt todella kauan sekä Ryan Giggsin että Stacy Cooken välillä ja myös Ryan Giggsin ja Manchester Unitedin välillä. Kaikki näytti siltä, että Ryan Giggs on lojaaleista lojaaleille. Lojaali seuralle, lojaali omalle naiselleen, jos näin voi sanoa. No, sitten onnellisuus jatkui ja perheeseen syntyi kaksi lasta. Eli oikein perinteikäs perhe, pari lasta, perinteikäs tai siis hyvin lojaali, reellinen mies, joka on koko elämänsä pelannut yhdessä seurassa, paljastuukin kaikeksi muuksi. Nimittäin vuonna 2011 koko illuusio Ryan Giggsista murtui kertaheitolla. Eli julkisuuteen levisi huhuja siitä, että Ryan Giggs olisi pettänyt Stacy Cookia. Ja eikä ihan minkälaisella tahansa tavalla. Eli ilmeisesti syntyi huhuja ja ilmeisesti paljon todisteitakin, että Ryan Giggs olisi ollut tällaisen Natasha-nimisen naisen kanssa 8 vuotta salasuhteessa, eli vuodesta 2003 lähtien. Eli tämä tarkoittaa sitä, että silloin kun Ryan Giggs meni naimisiin ex-vaimonsa kanssa, tosiaan he eivät enää ole naimisissa, no me päästään kohta siihen, niin silloinkin salasuhde Natashan kanssa on ollut vireillä aivan täysillä. No eikä siinä vielä kaikki. Asiaa tarkemmin tutkittua, Natasha on siis Ryan Giggsin veljen vaimo, tai nykyään ex-vaimo. Eli nyt me päästään hyvin suolaan, mausteiseen tällaiseen niinku juttuun. Tää on nyt kovaa kamaa. Eli Ryan Giggs on tavannut silloisen veljensä tyttöystävän. Hänen veljen nimensä on siis, mulla on sekin nimi täällä. Se oli joku Rodri. Mä en ihan tarkkaan muista. Mulla pitäisi olla, miksei mulla sitä nimeä. No, ihan sama. Hän on tavannut siis tämä Rodri ja mun mielestä oli Rodri. Rodri ja Natasha on ollut yhdessä kauan. Ja Ryan Giggs on tavannut veljensä tyttöystävä vuonna 2003. No, vuonna 2003 Rodri ja Natasha on mennyt naimisiin. Eli Ryan Giggsin veli ja veljen niin kuin silloinen tyttöystävä, ne meni naimisiin. Ja silloin Giggsillä oli jo salasuhde Natashan kanssa. Se salasuhde jatkui 8 vuotta ilman, että Ryan Giggsin vaimo tai Ryan Giggsin veli tiesi siitä. Eli basically tässä salasuhteessa sekä Ryan Giggs petti omaa vaimoaan, Ryan Giggs petti myös omaa veljeään ja veljen vaimo petti Ryan Giggsin veljeä. Eli periaatteessa suurin häviäjä tässä on Ryan Giggsin veli, koska hänen oma vaimonsa ja oma veljensä petti hänet täysin. Totta kai myöskin Ryan Giggsin oma vaimo on tullut vahvasti petetyksi. No vuonna 2011 tämä Ryan Giggsin vaimo ei uskonut näitä juttuja ja puolusti omaa miestään, eli Ryan Giggsiä, ja oli sitä mieltä, että nämä on jotenkin feikattu ja nämä on jotenkin lavastettu ja tämä ei yksinkertaisesti voi pitää paikkansa. Mun oma ihana Ryan Giggs, joka on lojaali perheelle, lojaali omalle seuralleen, ei ikinä voisi tehdä mitään tällaista. No niinhän sitä luulisi, mutta totuus paljastui hyvin karulla tavalla, kun Ryan Giggs jatkoi pettämistä muiden naisten kanssa. Eli nyt mä avaan muuten verhot tähän väliin. Vapatus jatkuu, koska mulla on vielä paljon, tai paljon, mutta hieman sanottavaa. Eli vuoden 2011 jälkeen Ryan Giggs vakuutteli, että hän ei ole tehnyt mitään, mutta homma kääntyi sinänsä aika pahasti Ryan Giggsia vastaan, koska tämän jälkeen, vuosi toisensa jälkeen, Ryan Giggs saatiin pettämästä uuden naisen kanssa omaa vaimoaan. Hänellä oli arviolta 5-10 suhdetta Natashan jälkeen, vuoden 2011 jälkeen. Ja lopulta vuonna 2017 Ryan Giggsin oma vaimo Stacy Cook päätti erota Ryan Giggsistä. Tällainen petturitarina
Tämä ei ole ensimmäinen petturitarina, mitä mä tällä kanavalla on puhunut. Me ollaan ennenkin puhuttu muun muassa Mauro Icardista ja Vada Narasta, vai mikä sen tyttöystävän nimi on, mä en enää muista. Vanda Nara, olisiko joku tämmönen. Ja jos te haluatte lisää tällaisia mielenkiintoisia, vähän niin kuin synkkiä puolia jalkapalloilijoista, niin pistäkää ihmeessä kanavatilauksia ja videotykkäykseen. Ja kommentoikaa, mitä mieltä olette nyt Ryan Giggsistä, koska häntä pidettiin hyvin perheellisenä, hyvin lojaalina, hyvin rehtinä, mukavana, hienona miehenä, hienona ihmisenä, mutta nämä asiat, nämä romutti tätä mielikuvaa kyllä pahasti. Ja munkin on pakko sanoa, mä oon kattonut Ryan Giggsin pelejä nuorena, mahtava pelaaja, mut nyt kun mä tiedän näitä asioita, niin on jotenkin vaikee niin kuin enää ottaa tätä pelaajaa samalla tavalla, koska noi asiat ei vaan oo millään tavalla hyväksyttäviä. Ryan Giggsillä on selvästi ongelmia, koska hän tekee näin, mutta mikä on ongelmiin ratkaisu, mä en tiedä. Tiedättekö te? Kertokaa kommenteissa. Hyvin erilainen video, toivon että silti piditte. Me nähdään huomenna uuden videon parissa, joten nyt se on mun puolesta. Moi!